Moi! Tämä on mun eka video YouTubessa, johon mä päätin alkaa vlogaamaan. Tässä ekas videossa mä vähän kerron itsestäni, ja niin, aloittaa. Eli ihan ekana mun nimi on Susanne, mutta mua kutsutaan Sussuks. Toisena mä oon 11 ja mä oon 04. Kolmantena mä asun Etelä-Suomessa Kanta-Hämeessä, mutta mä en kerro sitä tarkemmin, että missä mä asun. Sitten mennään tämmöisiin NS-kysymyksiin. Niin aloitetaan. Eli ekana mun sisarusta mulla on isoveli ja isosisko. Sitten mikä puhelin mulla on iPhone 5S. Eli se on tää millä mä kuvaan nyt tätä videoa. Mitä eläimiä meillä on? Meillä on 2 kissaa ja 2 koiraa. Kissojen nimet on Turo ja Papi ja koirien nimet on Demi ja Aki. Mun lempivuoden aika on varmaan kesä, koska silloin on tosi lämmintä. Mut talvi sen takia, koska silloin on joulu ja saa lahjoja ja kaikki kivaa. Mut joo, jos tykkäsitte videosta, niin nostakaa peukut ylös ja menkää kommentoimaan kommenttiboksiin. Ehdotelkaa videoehdotuksia ja niin. Tää video oli nyt tässä, eli moikka!